No, baby. Okei. Katsotaan, saadaanko me tuosta kakkostehtävästä yhtään mitään aikaiseksi. Elikkä meillä on suorakulmaisen särmen muotoinen kivinäyte, massa 39,6 grammaa, kiven korkeus 5,2 mm, syvyys, leveys, bla bla bla. Elikkä nyt, jos kivinäyte olisi kuusta, kuinka suuri olisi kuun tilavuus? Kuun massa on 7,348 × 10 × 22 kilogrammaa. Eli tämä on ihan sama kuin äsken, eli katsotaan vaan tilavuudet, massat ja sitten pyöritään se yhtälö oikeaan muotoon ja lasketaan. Ja tässä nyt haasteena on se, että nämä on todella isoja numeroita tässä 10 + 22, eli pitää olla tarkkana noiden nollien kanssa. Toinen haaste on sitten se, että meillä on monta massaa tässä ja pari tilavuutta, eli kannattaa erotella esimerkiksi 1 ja 2. Mutta otetaan tuo sama kuutio, mikä meillä olikaan, tai suorakulmainen särmiö x, y, z koordinaateilla. Ja meillähän on tässä vaan niin kuin sitten siinä on nämä itse asiassa mitat, eli 15,2 voisi olla x. Aina korkeus, sehän on toi z nyt, niin käytetään nyt z, kun ollaan käytetty. Unohdetaan toi x tosta noin. Eli z korkeutena, syvyytenä näköjään y ja leveytenä x. Ja nyt sun pitää muistaa, että nämä on millimetrejä, joka on 10 ⁻³ metriä. Eli milli tarkoittaa 10 ⁻³ eli 1/1000. Niin mä nyt en kirjoita, tai no laitetaan nyt esimerkiksi toi z tonne, eli z on 15,2 kertaa 10 ⁻³ metriä. Näin se on fiksu kirjoittaa. Ja jos kivinäyte olisi kuusta, kuinka suuri olisi kuun tilavuus? No hei, me tiedetään ton massa, me tiedetään sen tilavuus, eli me voidaan laskea sen tiheys. Eli se on se sama, rho on massa, eli tilavuus on massa jaettuna tiheys on massa jaettuna tilavuudella. Eli nyt käytetään massa ykköstä tässä näin, eli toi 39,6 on massa ykkönen, koska meillä on tää kuun massa 2 täällä, niin ettei ne mene vaan sekasin. Ja toi V, eli tilavuus tässä näin, otetaan tilavuus ykkönen, eli tätä niinku kivestä nyt puhutaan, tai kivinäytteestä, niin toi V1 hän on ihan yksinkertaisesti x kertaa y kertaa z. Tadaa! Ja nytten meillähän on kuulla oletettavasti sama tiheys, mutta meillä onkin tilavuus 2 on kysymysmerkki. Eli nyt tiheys on täysin sama näillä objekteilla, koska tämä kivinäyte nyt on kuussa, eli niillä on sama tiheys. Mutta nyt meillä on massa 2, eikö näin, joka on tuolla. Ja sitten meillä on tilavuus 2, joka on sitten se kysymysmerkki. Eli laitetaan nyt tänne vaikka V2 on kysymysmerkki. Ja nyt tää samalla tavalla se V2 pitää vaan pyörättää tolle puolelle. Eli me kerrotaan molemmat puolet V2. Ja sitten me jaetaan molemmat puolet tuolla. No olipas toi nyt hyvä. Laitetaan jako tohon noin ja roolla. Niin me saadaan, otetaan vielä tuollaiset tyylikkäät nuolet. Elikkä jos niin vain jos, niin me saadaan toi eka V vasemmalle puolelle ja rho jaettuna pois. Elikkä mä nyt oikaisen se varmasti, me saat itsekin tehtyä. Massa pysyy tässä niinku ylhäällä koko ajan. Ne V supistaa toisensa ja nyt jaetaan tää koko juttu roolla. Ja me saadaan se tonne alapuolelle. Yes. Nyt tuo rho on sama kuin tuossa ylhäällä.
niin tää nyt on taas kikka 3, eli me voidaan niinku korvata, jos toi rho ja rho on täysin samat, eli rho on massa 1 jaettu V1, me voidaan laittaa se sinne niin. Eli nyt meillä on massa 2 on massa 1 jaettuna V1. Noniin, ja sitten V2 on, sievistellään sitä, eli tää pompsahtaa tonne päälle. Sun ei tarvitse pompsauttaa sitä, no ei, siis mä itse tykkään vaan sievistää sen tonne päälle, tosta noin kertaa V1. Se varmaan ihmettelee, että miten helvetissä pompsahti sinne päälle, mutta se on sama siinä kuin kerrotaan murtoluvulla, niin se pyörähtää. Kerrotaan murtoluvulla, se menee normaalisti, jaetaan murtoluvulla, niin se pyörähtää. Ja tässähän me nyt jaetaan tää koko paska 1 alla V1, jolloin se V1 pyörähtää ylös, 1 pyörähtää alas ja sitten se kerrotaan sinne. Eli M2 kertaa V1 ja M1 kertaa 1, mutta se 1, niin sitä ei tarvitse merkata tänne. Ja silloin se jää tällaiseen muotoon, että M2 kertaa V1 jaettuna M1. Eli sama kuin jakaisi 1 alla V1. Ja se tarkoittaa sitten, että se 1 alla V1 pyörähtää ympäri ja V1 menee ylös. No, nyt me nähdään, että V1 on X, Y, Z. Meillä on tää massa 2 kertaa X kertaa Y kertaa Z ja jaetaan tää massa 1. Tadaa! Siitähän se tulee sitten. Ja nyt pitää vaan laittaa oikein tähän yhtälöön, koska muuten se menee aivan päin arsea. Eli M2 on toi 7,348 kertaa 10 potenssia 22 kilogrammaa. Mulla loppuu tila kesken, katsotaan. Ja M1 oli 39,6 grammaa, eli sehän on niinku tuhannesosia kilogrammasta, eli se on -3 kilogrammaa. Nämähän nyt supistuu pois tästä saman tien nämä kilogrammat, koska ylhäällä ja alla on kilogramma. Ja nyt tänne vielä noin X, Y ja Z. Mä kirjoitan ne. Elikkä 15 15,2 metriä kertaa 10 potenssia -3 kertaa 36,3 kertaa 10 potenssia -3 ja sitten kertaa 21,5 kertaa 10 potenssia -3. Ja metrit näin sitten kaikkiin väliin, eli sitten tulee metri 3 viimeiseksi. Sitten vaan laitetaan nämä luvut tonne. No, me voidaan laittaa ne laskineet tällaisenään, mutta mietitään nyt, meillä on 22 potenssiluku täällä, niin siitähän tulee niin -3, niin nämä potenssit voi vähentää keskenään, eli meille tulee paitsi täällä alla on -3, niin sitten sehän pitää lisätä sinne, eli täällä nyt yksi kumoo toisensa, ja täällä on nyt -3, ja sitten tulee -3, niin 19 ja 16, eli sinne jää nyt 16 sitten. Tadaa! Ja nämä kolmoset tästä voi unohtaa. Ja kympit. Ja sitten vaan laitetaan tonne tulemaan. Eli 7,348 kertaa 10 potenssiin 16
kertaa 15,2 kertaa 36,3. 36,3 kertaa 21,5. Näin tyylikkäästi. Ja sitten jaetaan se koko juttu 39,6. Ja me saadaan 2,2. 2,2 0,12 bla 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 kertaa 10 potenssiin 19 ja yksi ykkönähän oli noin kaikki, koska tässä oli M ja M ja M, niin sitten tulee M3T. Tidii! Sieltä tuli oikein. Ihme homma.